Jaha, ja sitten olisi vuorossa olisi tämmöinen esittely tästä niin kuin tämän vuoden tulokkaasta, tämä ruisku. Ollaan saatu tämä nyt toimimaan, me ollaan nyt kierros suurin piirtein saatu ajettua ja tuossa on nyt pari päivää aikaa, että on rikkaruohot on saatu ruiskutettua ja vihdystä viimein saatu tämä toimimaankin. Ja täytyy sanoa, että kyllä ainakin on ihan tyytyväinen ollut nyt. Mä voisin ihan tarkemminkin tämän nytten tässä nyt esitellä, että video oikeastaan koskettaa oikeastaan periaatteessa pelkästään tätä. Ja tämähän nyt ei ihan vielä valmis ole. Ihan vielä ei ole valmis. Että kyllä tässä tulee vielä montaa lajia tähän vielä päivitetään vielä, että ja tämä koronahomma on vähän vaikeuttanut, ihan kaikkea ei ole saanut tästä irti ja montaa lajia ihan täysin ei osaa käyttääkään, mutta kyllä tämä niinku suurin piirtein nyt alkaa olemaan. On tämä aika ihan kohtuullisen kokoinen ruisku joku. Siinä on puimuri vieressä ja rupeaa olemaan puimurin kokoinen. Joo, vähän speksejä, eli tässä on 6 kuution toi säiliö, ruiskutussäiliö, 30 metrin puomit ja sitten olisiko 500 litraa vai 600 litraa, en ihan tarkkaan muista, toi puhdasvesisäiliö. Noi puomit, niin ne kyllä tulee tosi hienosti, että verrattuna ainakin siihen meidän vanhaan, mikä oli hardi, niin nää kyllä tulee ihan tasaisesti ja ne on näyttää todennäköisesti on 500 litraa toi. Tuossa on puhdasvesisäiliö. Joo, käydään hiukan sitten vähän lähempää, eli ruiskutuspumppuhan toimii hydrauliikalla ja kytkennät on pelkästään LS-linja ja sitten paineilma menee noihin suuttimiin ja jarruihin. Ja niin sitten on täällä on jouset, on myös paineilmalla. Tosta saadaan tyhjennettyä pumpulla, jos on paljon tavaraa tuolla säiliössä. Nää suuttimet on aika paljon erilaiset mitä missään muussa, että nää on 25 sentin jaolla. On 2 suutinta ja periaatteessa tässä pystyy 4 suuttimella ja ajamaan samaan aikaan, eli niitä pystyy ihan hytistä päättämään millä suuttimella ja se vaihteleekin niitä ihan automaattisesti, eli periaatteessa kun lähtee päisteestä, niin ensin tulee yhdellä suuttimella ja sitten se availee niitä vauhdin kasvaessa suuttimia millain haluaa. Sillä saadaan pisarakokoa ja sun muuta itse säädeltyä paineita sun muita millaiseksi haluaa. Tässä on hauska yksityiskohta. Siinä on puomin ruiskutusvalo, niin aina kun se lopettaa ruiskutuksen, niin se suihkauttaa valon puhtaaksi. Tuossa on automaattinen korkeuden säätö. Ja se on kyllä aika hätäinen. Se lähdetään päisteestä ja kun ruiskutus alkaa, niin se laskee ensin. Jos lähdetään yhdellä suuttimella, niin se laskee 50 senttiä. Sitten kun alkaa tulee toinen, jos on esimerkiksi niin kuin tämä ja tämä on, eli 50 sentin jaolla, tämä ja tämä, niin on 50 sentin jaolla, niin se on 50 sentissä puomit. Sitten kun se ottaa, jos halutaan vaikka tämä, niin sitten se laskee 25 senttiin.
Ja sitten voidaan ajaa vaikka kolmella suuttimella, että tämä sitten kaksoisviuhka ja ihan millain vaan halutaan, niin on kyllä aika hieno systeemi. Voidaan ottaa vaikka kaikki noi suuttimekki, jos vaan iso vesimäärää ja pienellä painella halutaan ajaa, niin on aika hieno systeemi. Sitten on uudemmissa näissä on vielä, tää tuli tosiaan käytettynä, niin sitten niissä uudemmissa on vielä sitten paineilmalla tyhjentää noin ruiskutuspuomit. Tässä nyt valitettavasti ei ole sitä, että se olisi vielä aika hieno systeemi se, että se tyhjentää, niin se on sitten jo sitten pesun jälkeen, niin se tyhjentää sen paineilmalla, mutta kyllä tälläkin ihan pärjää. Niin, tosta noin, kun tätä olisi tarkoitus päivittää vielä, niin tässä on nyt vielä toi omaa GPS, on tässä ruiskussa nyt käytössä, että tuossa raktorissa on RTK, niin olisi tarkoitus, että saadaan tämä ruisku samalle vuosituhannelle, tai samalle vuodelle päivitettyä, mitä toi raktori, niin saadaan yksi näyttö pois tuolta raktorista, ja sitten, että se käyttäisi tota raktori RTKta. Ja muutenkin olisi mukavampi käyttää, kun ei olisi niin paljon kaikkea krääsää hytisä, niin näkisi pihallekin, että semmoinen olisi tuossa tarkoitus vielä tehdä. Ja kun tämä koronahomma tarvitaan tehtaan näin ja ilmeisesti sitä päivittämään, että mutta se on sitten varmaan ensi talven hommia, että niin näistä liitännistä vielä, niin tämä on kyllä melko hätäinen tosta ottaa vesisäiliö täyteen, että se siinä ei kyllä oikeastaan varmaan rajoittava tekijä on nyt tällä hetkellä raktorin hydrauliikka, että se ottaisi varmaan nopeamminkin. Siellä on keskipakopumppu, millä se pumppaa ton täyteen, ja se ottaa kyllä tosi hätäiseen. Toi pienempi tosa on toi puhdasvesisäiliön täyttö, ja kyllä kauemmin lattaa noita myrkkyjä tänne, että kun 40 hehtaari 150 litrallakin esimerkiksi, jos on vesimäärä, niin tähän menee 40 hehtaari aineet periaatteessa, niin kyllä niitä jo vähän aikaa sitten lataa tähän, että tuossa on millä tätä käytetään, tätä täyttölaitetta, niin siinä menee kyllä tovi. Siinä meni kyllä päivä, että mä opin tätä jollain tapaa käyttää, ja enkä ihan täysin osaa kyllä vieläkään. Että on hiukan monimutkaisempi kuin ihan tommonen perus ruisku, mutta kyllä sen pikkuhiljaa osaa jo käyttää. Niin, eli näistä vanhemmissa on, tää on tämmönen tää aloitusnäyttö. Tosta menee kaikki noi puomit. Toi kolmonen tarkoittaa pisarakokoa. Sitä pystyy muuttamaan tosta, no jos halutaan isompaa pisaraa, niin pistää tosta isompaa ja tosta pistää pienempää pisaraa, niin se muuttelee noita automaattisesti sitten noita paineita ja sun muita. Ja siis paineita ja suuttimia. Tuossa näkyy nyt, että jos tästä nyt lähdetään ruiskuttaa, niin se käyttää pelkästään ykkössuutinta, ja sitten se availee näitä sitten, ja se näkee, että mitkä suuttimet on käytössä. Nyt sen takia tuossa lukee offi, kun siellä ei ole tavaraa sisällä. No, traktorin GPS huutaa, kun ollaan sisällä. Että täältä pistetään nämä kaikki päälle pumput, ja tosiaan nyt on vähän harmillista, kun joutuu käyttämään tämänkin GPS, tai Horsin GPS, kun toi nyt ei ole täälläkään tietysti mitään, kun ollaan sisällä. Niin, että toi automaattisulku ja
avaaminen toimii, niin joutuu täältäkin tätäkin sähläämään. Ja mä ajattelin, että tommosesta joystickista ei ole mitään apua, mutta se on kyllä ollutkin tosi kätevä. Jaha, mennään pistää vähän ainetta. Jos jotain, niin taakse ei kyllä, täältä ei kyllä oikeastaan näe enää yhtään mitään, että kyllä peileistä saa ajaa. No niin joo, sitten tässä on tämmönen, että kun tätä konetta täytetään, niin mennään tosta, että kuinka paljon pistetään tavaraa sisälle. Pistetään nyt, kun tehdään huoltoon, niin otetaan sinne tonni vaan vettä. Niin nyt se ottaa sinne tonnin, kun mä painan tuolta nappia, niin ottaa tonnin kerralla. Automaattisesti toppaa. Okei, eli meillä on tämmönen säiliönä on Ouhijärven osuusmeijeri. Maitoauton tämmönen kontti. Eiks tää Ouhijärven osuusmeijeri tainnut mennä jostain listerian takia joskus konkurssiin. Ja siitä on sitten, tohon menee muistakseni 12 vai 14 mottia vettä ja siellä on uimuri, joka vuotaa vettäkin. Ja siitä tulee sitten putki. Noin auki, eli siellä on nyt se on tyhjä, niin tosta pidetään muistaakseni 3 sekuntia tartti pitää. Eli nyt kun se ei jaksanut lähteä, niin mä pistän tonne noin puhdoksissa säiliöön tosta noin letkulla pikkasen ja vedään sen tonne ensin ruiskutustankkiin ja sitten imaa sen tonnin tonne. Okei, eli siellä on nyt noin 150 litraa ja pistetään tosta puhdasvesisäiliö ja tosta pistetään pesu päälle, niin se imaa se ton tosta tonne ruiskutustankkiin. Pesolleen tyhjä. Lyödään toi takaisin ruiskutustankkiin tuolta täyttö päälle. 100 litraa meni. Tosta sivun päälle. Traktoriin kun pistäis vähän kierroksia, niin se ei imis nopeampaa, mutta kyllä tää nyt kaikki saa välttää. Toppas siihen tonniin, mitä sinne oli asetettu. Yksi juttu muuten tuli tässä mieleen, kun täytin ton puhdasvesisäiliön, niin toi palikka. Niin se on joku kiihtyvyysanturi, millä se katsoo, että miten puomi joustaa, ja samalla se katsoo, missä siis se kääntää noita renkaita. On pikkusen noita juttu, miten se pystyy kulkemaan
tulee ruisku perässä tommosen palikan ansiosta. Kyllä melko velho juttu meinaa. En kyllä käsitä, että miten se pystyy. Se kyllä tulee tosi nätisti perässä. Kääntää just sinne minne pitääkin. Mutta en kyllä ymmärrä, miten se kattoo sen, että no tommottesta mustasta laatikosta, tätä harmaasta, tässä tapauksessa tietysti, mutta miten se osaa kääntää noita renkaita tommosesta askista. Kyllä aika velho. Sitten tää 30 metrin puomi on tuonut kans semmosen tota noin ongelman tähän, että näitä ei enää ihan missä vaan enää availakka näitä. Täytyy pihana ja hiukan kulmittain, että nää avataan. Tosi nopeena on avata sitten kyllä. Ja ihan viimeistä jatkoa ei edes tarvi avatakaan. Ja semmonen muistutus, että edelleen siellä on ihan pelkkää vettä sitten, että tota noin, kun tähän nyt päästetään, niin joo, eli nyt on tietysti painetta, katsotaan saadaan nyt tosta lisää painetta sinne. Ei saada. Tosiaan niin nyt on tää 50 sentin väli. Eli siellä on nyt ainoastaan ykkössuuttimesta tulee. Ja tästä saadaan sitten valittua ihan mielinmäärin näitä suuttimia. Siinä oli yksi oli hiukan tukosa, niin mä sitä putsailin ja yksi oli tippunutkin matkan varrella. Mutta nyt on ihan, saatais vähän painetta sinne, niin mä katso jos saadaan, niin nyt on ihan nätit kaikki. No eli nyt siinä on sitten joka rivistä, siinä on kaksoisviuhka ja sitten on ihan normikeltainen. Katsotaan miltä se tuolla näyttää. Eli tää on nyt oikeastaan niinku millä mä nyt tällä hetkellä taisi ottaa 50 litraa pääasia se ajaa. Toi kun jotain 17-15 kun ajelee, niin se oikeastaan valkkaa nää. Siellä on joku 4 paaria painetta sitten ihan tällä se toimii oikeastaan mun mielestä kaikkein parhaiten. Näkee, että aika kivan näköinen toi jo. Mä pistän tosta noin pesun päälle, niin näkee sitten, siellä on vaan 0. Siellä on tosi vähän painetta, mutta pistää tosta noin pesun päälle, niin näkee millain. Ei ne nyt niinku näkee, että siellä on joku 3-4 baaria. Niin. Aika mukavan näköinen. Joo, semmonen. Ei mitään kai, mä pistän tota varten siihen noin vedet ja myrkyt, niin pääsee ajelemaan. Niin. Semmonen lyhykäisyydessä. Kyllä, ainakin vielä on ihan toistaiseksi kyllä tyytyväinen ollut. Joo, semmonen. Se on nyt odottaa ehtoota. Nyt on noin 27 astetta, niin ei ihan vielä parane mennä ruiskuttamaan
haihtuu sen verran paljon, niin... Semmonen nyt lyhykäisyydessä, että jos siitä vielä jonkun videon kehittäis kun sillä ajaa, niin näkee vähän millain noin puomit toimii, niin tota on kyllä väittäisin, että aika kova ruisku ja vastaavilla varusteilla niin tota noin niin varmaan Suomen markkinajohtaja, en nyt sano nimeä, mutta yhdellä H-alkavalla liikkeessä, mitä myydään, kysyin tarjousta, niin tää on halvempi. Ja huomattavasti paremmat varusteet ja on toi suutinsysteemi, väitän, että on aika hyvä. Että tota, tästä se, tää on GS-malli, niin sitten tää se LT-malli, missä on muovinen pytty, niin se on halvempi, mitä semmonen oranssin värine, mitä paljon näkee Suomen pelloilla, niin tää on halvempi. Jees, palataan taas.